Hyvät ystävät, kilpailu alkakoon. Ensimmäinen tähtemme on Sini Alatalo. Kempeleen tyttö. Mä kuulin, että sä oot mennyt tanssikurssille. Minkälaista tanssia siellä tanssitaan? No, sellaista diskotanssia. Sun polvet menee vähän siihen malliin, että viittikö sä näyttää? Aikamoista diskotanssia. Minkä takia sulla on tuo hattu? No, se on oikeastaan tähän kappaleeseen mä oon ottanut sen. Se on vähän semmonen country tää. Manuela ja Sini Alatalo hattuineen. Manuela, semmonen laulu, että ei sitä ilman diskokoulutusta ja ilman tuota hattua olisi kyllä selvinnyt. Kauhia vauhti 7-vuotiaalla Sinillä oli. Huh.